Ole hyvä, Raine Ampuja. Joo, kiitoksia. Siinä tulikin lyhyesti ytimekkästi esiteltyä. Itse asiassa sotilasmusiikin historia on kiinnostanut aina. 1990-luvun alkupuolella meillä oli työryhmä, joka teki kulttuurirahaston avustuksella, myöntämällä avustuksella niin aika pitkäänkin töitä, mutta sitten selkeän itse toimin pitkään tämän Puolustusvoimien edustussoittokunnan päällikkönä. Ja sitten se jäi hieman taka-alalle, mutta nyt viimeisenä 5 vuonna olen sitten tutkinut aihetta Jane Aatos-Erkos-säätiön rahoituksella ja pystytty sitten hieman syventämään asiaa pidemmälle. Tästä tutkimuksesta tullaan tekemään kirja, joka julkaistaan ensi vuoden marraskuussa. Ja varmasti siitä tulee myöskin jotain nettijulkaisuja tästä samasta aiheesta. Mutta tähän itse Viipuri-aiheeseen, tämähän nyt on sivutuote, kun minua tähän pyydettiin, että en ole erityisesti perehtynyt juuri Viipuriin, vaan luomaan kokonaiskuvaa suomalaisesta sotilasmusiikista. Mutta tässä on se etu, että kun puhutaan armeijasta, niin siinä on säännöstöt. Ja se tarkoittaa sitä, että useat orkesterit tai organisaatiot toimivat liki samoilla säännöillä. Toki erilaisia erityispiirteitä paikkakunnilla on. Ja tässä uskoisin, että meillä on sen verran valistunutta yleisöä paikalla, että meidän ei tarvitse lähteä käymään Suomen historiaa sen suuremmin, mutta painotan tietenkin sitä, että Turun tai Viipurin tilanne esimerkiksi, ovat tietenkin keskeisiä Suomen historian kannalta. Tässä on ihan punaiset tekstit. No mä voin lukea ne. Eli siellä sotilasmusiikin käsite on hyvä ymmärtää tässä aluksi. Siihen kuuluu tietenkin tämä puhdas funktionaalinen puoli, eli viestintä ja käskytys, jolla liikutetaan joukkoja. Toisaalta siihen liittyy sitten seremoniat, paraatit, seppeleenlaskut, erilaiset juhlatilaisuudet, missä on jonkun sortin vakio-ohjelmassa. Sitten on tämä henkinen puoli, eli mielialaan riittyvät asiat, joka on varhain huomattu. Että vaikkakin tässä hetken päästä, kun todetaan, että Suomessa sotilassoittokunnissa oli tämä viestintä vielä 1500-luvulla tietenkin se merkittävin tekijä, niin kuitenkin esimerkiksi Kustaa Vaasa piti kovasti itse musiikista ja oli käskyttänyt omaa hoviinsa paljon soittajia ja myöskin jokapäiväisiä musiikkihetkiä. Sitten on tietenkin tämä viimeinen puoli, mikä toisaalta tuntuu jäävän tutkimuksissa usein taka-alalle, eli konsertointi. Kun se palkka tai tämä organisaatio on sellainen, että se on ikään kuin joka tapauksessa olemassa, ja kun se sama porukka soittaa signaaleja, tekee edustustehtäviä ja on mukana seppeleen laskuissa, niin aina ei huomata, että sen konserttitoiminta saattaa olla hyvin merkittävää monella paikkakunnilla. Ja koulutus tietenkin sen rinnalla. Suomessa tämän sotilasmusiikillisen lähtökohtana pidetään 1527 ja 1544 tehtyjä Westerutin valtiopäivien päätöksiä, koska silloin luotiin ratsuväen lippukunnat, eli lipustot, ja näihin organisaatioihin Kustaa Vaasa määritteli itse kirjeessä muun muassa Jakob Backelle, että siellä täytyy olla mukana henkilöitä, jotka soittaa blashornia, ludrar, trumpetar, horn ja tämmöisiä instrumentteja, figedin soittajia ja niin edelleen. Joka tapauksessa nuo joukot, niin kuin tuossa piirroksessa näkyy, ne muodostuu sen verran isokokoisiksi, että niitä pitää pystyä järkevästi käskemään. Ja toisaalta tiedetään, että Kustaa Vaasan merkitys sotapäällikkönä Ruotsin vallan kasvulla oli aivan keskeinen, ja yksi niiden ydinkysymyksiä oli tämä sotajoukkojen käyttö. Ja jos me ajatellaan Viipurin linnaa sitten taas noilta ajoilta tuohon samaan paikkaan sijoittamalla, niin yhteydethän oli aika selkeitä. Juhana Herttuan hovi toimi Turussa, mutta sitten nämä rajaselkkaukset Viipurin kaupunkina oli hyvin eri tilanteessa. Siellä oli jatkuvia kärhämiä Novgorodin ja Pietarin suunnilla. Ja nämä sodat 1555-57 sitten johti siihen, että Kustaa Vaasa itsekin tuli Suomeen. Juhana Herttuahan loi Turun linnaan ison hovin ympärille, ja siellä oli kaiken kaikkiaan 20 soittajaa. Soittamien listoista, jos niitä katsotaan, ne tunnetaan aika hyvin nimeltäkin, niitä 20 kappaletta.
ja yhtä aikaa niitä siellä palveli 5-8. Nyt täytyy muistaa tietenkin se, että Kustaa Vaasa tietenkin halusi myöskin pitää huolta siitä, että Juhana Herttuan hovi ei saa olla isompi kuin hänen oma hovinsa, joten soittajakin täytyy olla puolet vähemmän. Ja näähän sitten kouluttivat heille signaaleja. Soittajien nimistä voitaisiin päätellä, että muutama niistä vaikuttaa suomalaisille, mutta monet on sitten samoja nimiä, mitä näkyy Tukholman hovissa. Ja näähän vieraili tietenkin myöskin Viipurissa. Mulla ei ole tarkkaa kuvaa siitä, että minkälainen Viipurin linnan musisointi olisi voinut tuohon aikaan olla, koska Juhana Herttua taas sitten noudatti Tukholmasta tuttuja piirteitä aamu- ja iltasoittoineen, ruokailusoittoineen, musiikkeineen, joka liittyi siihen hovin kokonaisylläpitoon. Tämmöinen porukka nyt joka tapauksessa kävi myöskin Viipurin linnassa noina ajankohtina. Ja siellä oli mukana tietenkin myöskin rumpaleita. Ja nämä on näissä, jos tutkitaan, keitä nämä rumpaleet nyt usein oli, niin tuosta teille varmaan kasvan eteen piirtyy tuommoinen kohtuullisen nuori kaveri. Rumpu, tuommoinen nauhakierteinen nahasta tehty, aika iso kokonen, millä pyrittiin saamaan hieman isompaa ääntä. Patarummut oli myöskin tämmöinen oleellinen soitin. Näissähän näillä soittimilla sen lisäksi, että näillä äänillä pyrittiin johtamaan joukkoja, niin niillä myöskin annettiin kuvaa siitä, että minkä kokonen se joukko oli. Jos siellä kuuluu patarummun ääni ja me tiedetään, että siellä on paikalla ratsuväkeä, jos siellä on voimakkaita signaaleja, niin se antaa myöskin kuvan siitä joukosta. Jos siellä soi puupillejä, huiluja, niin silloin se tarkoittaa sitä, että siellä on todennäköisesti jalkaväkeä paikalla. Ja näissä hoveissahan nämä samat soittajat, jotka soitti näitä trumpetteja, niin saattavat olla joissakin tapauksissa myöskin näitä luutun ja viulun soittajia, mutta etenkin usein muun muassa skalmejan soittajia. Kun mennään tuohon 1600-luvulle pikkuhiljaa, niin nämä skalmejat on tämmöisiä oboen tyyppisiä soittimia, missä on vähän samanlainen ruoko kuin kaislassa. Puretaan se yhteen ja se rupeaa pärisemään ja selkeän sitten näillä eri mittaisilla putkilla ja niissä olevilla sormioilla, niin kuin nokkahuilussa, voidaan soittaa melodioita. Ja usein näissä esikunnissa, jos käyttäisiin nykyaikaisia termejä, oli nelimiehinen tämmöinen porukka, joka näin soitti. Tietenkin soittimina taustalla käytettiin sitten normaalia, kuten esimerkiksi luuttuja. Musiikkinahan tietenkin pääosassa olivat hengellisyyteen liittyvät kappaleet ja tietenkin tämmöiset kirjat, missä on hyvä tuoda tämmöinen pieni Viipuri-yhteys jälleen Piekantioneeseen, että siellähän toisen laitoksen, kun tästä tehtiin kaksi laitosta, niin 1625 tietyssä laitoksessa vaikutti aika paljon kaksi viipurilaista herraa, niin tämä Henrik Fatbur ja Matias Tolja. No, 30-vuotinen sota oli merkittävä sotilasmusiikin kannalta sikäli, että Kustaa toinen Adolf otti malleja Keski-Euroopasta, Hollannista. Axel Oxenstierna itse asiassa, Adolfhan oli 17-vuotias, kun hän tuli kuninkaaksi, ja hän tietenkin tarvitsi tämmöisen taitavan strategin sekä valtionhoidossa että sotataidoissa vierelleen. He yhdessä joka tapauksessa loivat uudenlaisen armeijan. Se oli jalkaväkirykmentti kokoonpanoltaan. Siihen kuului 8 komppaniaa, jossa jokaisessa oli 150 miestä. Ja näihin määriteltiin yksi piipari, pari rumpalia ja 24 soittajaa. Tämmöinen organisaatio, jos et käyttäisi jälleen tämmöistä populistista termiä, toimi Turku-Pori-suunnalla. Se oli yksi rykmentti. Uudenmaa, Häme oli toinen rykmentti. Ja yksi rykmentti oli Viipurin läänissä. Ja jos katsotaan sitä musiikin merkitystä, niin meille tietenkin paljastuu se, että se oli jollakin lailla myöskin vallankäyttöä. Koska näinköhän mä lukee, kun tuolla on näin hämärää. Ja sen päälle, että oikea Jumalan pelko sotaväen sydämessä juurtuu, mahtuisi tahdomme joka aamu ja ehtoo koorumin pidättää kaikilla sotaväellä leirissä. Ja ensist merkki annetaan felt, eli sotaherran taikka leirin kommentaarin trommetaattarilla. Ja sitten kohta vastakkain kaikilta ratsustamista trompeettarilta ja knihtien tromslaagareilta yhtä haavaa sekä alussa että lopussa. Ja niin pitää kaikkien pappien yhdellä haavaa koorumin pitämän. Eli soitto ja tämä Jumalan palvelukset, iltahartaudet, oli tällä lailla, siirryttiin ikään kuin kenttämusiikkiin.
soittajilla oli tämmöinen rooli, mikä sitten myöhemmin kasvoi tänä päivänä. Esimerkiksi jos ajatellaan jotain Hamina Tattoota, niin sen alkulähteet on itse asiassa tässä joukkueen kokoontumisessa ja iltahartaudessa ja siihen liittyvissä signaaleissa. Nämä signaalitapahan meni sillä lailla, että tämä isomman organisaation päällikkö, esimerkiksi tässä tapauksessa Rykmentin komentaja, antaa vieressä olevalle lippumiehelle ja signaalistille käskyn suorittaa iltasoitto. Silloin tehdään iltasoitto. Ja sen jälkeen näiden komppanien puhaltajien, piipareiden tai rumpalien täytyy toistaa se sama signaali. Ja sitten sinne järjestykset menee siten, että ne ylemmät on eri sävellajissa kuin ne alemmat, että ne tunnistettaisiin, että nämä oli komppanian signaali ja sitten, että nämä olivat sitten Rykmentin signaalit, niin mene sekaisin. Nyt kun niitä on 24 niitä soittajia, se tarkoittaa myöskin sitä, että näillä joukoilla alkaa jo sitten muodostua kenttämusiikkia, myöskin tämmöisiä harmonista musiikkia. Ja näiltä ajoilta, jos puhutaan koti, uskonto, isänmaa käsitteestä, niin on sikäli selkeä yhteys toisiinsa, että kirkonmenojen jälkeen näillä samoilla ikään kuin sotilassoittajilla, jos niitä oli käytettävissä, niin oli myöskin tämmöinen tehtävä soittaa pihalla muunlaista musiikkia. Nämä trumpeettarit olivat oman aikansa viestiupseereita. Palkkalistoilta he olivat aliupseereita, mutta heidän täytyy olla kielitaitoisia ja heille annettiin sitten sanansaattajan tehtäviä. Tuossa vieressä näkyy, näitä signaaleja ei ole tallennettu, enkä itse niitä mistään löytänyt, mitä tuohon aikaan olisi käytetty, en Ruotsistakaan, vaikka siellä on useamman kanssa niitä käyty etsimässä ja heidän kanssaan sitä keskusteltu, mutta yksi pieni vinkki löytyy Delitzistä, Pohjan sodan loppuvaiheesta, jolloin nämä signaalit on laittanut talteen 1800-1900-luvun taitteessa eräs herra, koska siellä oli ollut tapana soittaa taistelun, semmoisen taistelun, missä vihollinen oli saapunut muureille, niin nämä keksivät idean, että kaksi signaalistia juoksee estakaisin niitä linnan muureja, jolloin ne luulee, että siellä on isompi joukko siinä linnassa, ja näin sitten tämä linna pelastui. Tämän kunniaksi näitä signaaleista on Delitzissä soitettu pitkään sen jälkeen. En ole ihan varma, onko enää viimeisenä kesinä, mutta Delitzin tämmöinen juhla pidetään edelleenkin. Ja nämä signaalit perustuvat siihen, että siellä perimätietoon. Tuossa alhaalla näkyy myöskin Nils Danneberg, trumpeettare, joka näkyy näissä meidän listoissa. No, Viipurin asemakaavaahan muutettiin 1600-luvun puolivälissä, ja se on jollakin lailla eräänlainen rauhallisempi kausi kaiken kaikkiaan Viipurin elämässä. Mutta se päätyy sitten traagisesti katovuosiin, ja toisaalta sitten tähän tietenkin kaikkien tuntemaan Pohjan sotaan, ja selkeän 1710 se siirtyy Viipuri sitten Venäjän hallintaan. 1600-luvun lopussa tällaisia joukkoja oli Suomessa ja Viipurissa oli omat rakuunansa. Jos sieltä katsotaan, minkä nimisiä rumpaleita siellä olisi ollut, niin tuossa noita nimiä näkyy. Nimien historiasta kaikki tietenkin tiedätte, että nuo ovat usein kirjoihin keksittyjä nimiä. Ja nämä joukothan osallistuivat tosiaankin Pohjan sotaan. Muun muassa tuo Grotenfeldin rakuunat osallistui Pultavan taisteluihin myöhemmin, ja heistähän kuoli jopa niin paljon näitä signaalin soittajia, että niitä joukkoja oli mahdotonta käskeä, ja jotkut taistelut epäonnistuivat sen takia, ettei ollut signaalistia enää jäljellä lainkaan. Minulla on tuossa itsellä lista, joka on kerätty näistä soittajista, Kaius Dunkerin kirje Fabian Dahlströmille, ja siinä, jos mä katson Viipurin läänin ratsuväkirykmenttiä, niin siinä on soittajia lähes 100. Että kyllä se soittajien osuus on aika merkittävä ollut noina aikoina. Tutkimuksen kannalta on sitten tietenkin vaikea löytää mitään erityisiä tietoja 1700-luvulta. Ikävä kyllä niitä ei löydy oikeastaan koko maastakaan. Ne on hyvin hajanaisia tietoja. Osittain se johtuu monista syistä. Nämä joukot, jotka aikanaan osallistuivat Suomen sotaan 1800-luvulla, ne nuottikirjat siirtyi mukaan Ruotsiin pakenemisten myötä.
Ja ikävä kyllä se karu totuus on, mikä mulle paljastui jo silloin, kun olin itse töissä, kun kyselin vanhoja nuotteja, niin 60-luvulla näitä nuotteja poltettiin. Siis vanhoja 1800-luvulta olevia nuotteja niin käytettiin lämmitystarkoituksiin, niitä koettiin, ettei nämä ole tarpeellisia. Niitä oli niin paljon, että niillä oli helppo sytyttää takka tai muuri. Ja tämä sama ilmiö on tapahtunut myös Ruotsissa. Jos katsotaan tämmöistä taulua Narvan taistelu, minkä Ruotsi nyt toki vielä voitti, niin jos katsotte tarkasti tuota yksityiskohtaa, niin siellä näkyy patarummut, siellä näkyy lippu, siellä näkyy kaksi signaalitorvea. Eli siinä näkyy se, että jos ajatellaan, että aseista riisunnassa merkittävät välineet, niin nämä merkintävälineet on tietenkin ollut hyvin tärkeässä roolissa. No, Viipurin guvernementin aikana siellä pidettiin yllä Ruotsin lakia. Niitä ei tarvinnut olla välttämättä asevelvollisia, mutta sotaväen määrä oli iso Viipurissa. Ja näistä voidaan tietenkin päätellä, että venäläisten mukana on ollut musiikkia, ja kohta voidaan päätellä, minkälaista musiikkia se on voinut olla. Joka tapauksessa Viipurista on tässä yhteydessä tietenkin tärkeää sanoa, että täällä joku kysyi näistä kansallisuuksista, niin Viipurihan oli erittäin kansainvälinen kaupunki. Jos ajatellaan sen kieliyhtymiä, mikä tietenkin syntyy satamakaupunkiin, sillä on vielä se erityispiirre, että Pietarista oli suuri halukkuus käydä Keski-Euroopassa. Ja monet näistä nuoteista, mitä tuolta ajalta tutkitaan, ne on hämmästyttäviä siinä mielessä, että kappale, joka on esitetty, saanut kantaesityksensä Keski-Euroopassa vuotta aikaisemmin, saattaa löytyä soittokunnalle sovitettuna Suomesta vuotta myöhemmin tai jossakin tapauksessa joka kuukausia perässä. Sovituksiahan käytettiin paljon tuohon aikaan. Saksalaisia muusikoitahan oli erittäin paljon, ja tämä Falttiinin ei ollut siinä mielessä poikkeus, että tietenkin mä jopa epäilen, että eihän sitä tarvitse edes epäillä, kun katsoo tutkimuksista prosentuaalisesti ne väestömääriä, niin tämä suomalaisten osuushan pikkuhiljaa kasvoi siinä tietenkin, mutta saksalaisillahan oli kauppamiehinä, kun Viipuri etupäässä oli kauppakaupunki, niin heillähän oli ihan oma yhteisönsä, ja samanlainen oli myöskin Pietarissa. Jos katsotaan soittimia, niin jotkut asiat on periytynyt. 1700-luvulla venäläisessä armeijassa tätä ei samalla lailla ehkä ollut kaikessa käytössä. Voi olla, että jossakin on ollut, mutta se on tuo olkapeite. Jos te katsotte tässä kuvaa Tuomas Rönholmista, kartisoittokunnan rumpukouluttajasta, ja sitten jos katsotaan tuota kuvaa Österbotniska regimentten, niin siinä olkapäällä näkyy tuo soittajille tuttu kansainvälinen tunnus. Tuo löytyy monesta armeijasta, että se erottaa sen, että kyseessä on soittaja. Ja sitten jos siirrytään sinne Suomen sodan puolelle, Edelfeltin taulussa nähdään tarkkaan piirrettyjä rumpuja. Jälleen kerran näette, että rumpaleina on nuoria poikia, jotka on soitto-oppilaita. He soittavat rumpua, mutta heille samaan aikaan opetetaan myöskin jotakin toista instrumenttia, puupuhallinta. Jos katsoo katselmusrullia tuolla ajalla, niin on jännä havaita, että noin 12-13-vuotias poika etenee hetken päästä soittajaksi ja saattaa hetken päästä näkyä listoilla soitonjohtajana. Näin muodostuu meille pikkuhiljaa suomalaisen orkesterimusiikin tekijöitä ja pohjia sille. Tuossa vasemmalla on Kuopiossa löydetty rumpu noilta ajoilta. Jos sitä katsoo se yksityiskohtia ilmareikineen, rumpu kiristimeneen, mekanisine, tämmöisenä värinä osioineen, niin ne kaikki elementit on siinä. Tuo kuva muuten hieman vääristää, nämä on oikeasti hieman leveämpiä. No, keisarikuntaan siirryttäessä soittajien tarpeet on edelleen samat. Meille muodostetaan 6 pataljoonaa, jossa on 8 soittajaa ja 8 rumpalia. Aleksanteri ensimmäinen tulee Suomeen 1819 tarkistamaan joukot ja toteaa, että näähän soittaa liian hiljaa. Ja me ei tunneta näitä biisejä ollenkaan. Tähän täytyy puuttua. Ja niinpä samoihin aikoihin. Nyt täytyy muistaa semmoinenkin asia tästä kansainvälisyydestä, että tuohon aikaan Venäjän armeijassa, siellähän oli hirveän paljon englantilaisia, saksalaisia, keskieurooppalaisia, hollantilaisia sotataitajia, sotapäälliköitä tai taktikkoja tai ylipäätänsä upseereja. Ja tätä kautta tietenkin myöskin monet komennot, mitkä oli englannin armeijassa tuttuja, saattaa löytyä uudestaan
venäläistä armeijasta. Jos mennään Viipuriin, niin todennäköisesti sielläkin ovat soineet nämä samat signaalit. Ja nyt kun tämä soittimien kehitys tapahtuu samaan aikaan, niin sinne palkattiin myöskin instrumenttien tekijöitä. Ja sinne palkattiin myöskin hyviä sovittajia. Jos ajatellaan sinä päivänä, kun radiota ei ole ollut, niin siinä se jokapäiväinen musiikki on syntynyt sillä lailla, että siellä hovissa taikka keisarin palatsissa on kerta kaikkiaan joku soittojoukko, joka on soittanut. Ja jossakin tapauksessa tietenkin huomataan, että hetkinen, tämähän on taitava sovittaja, meidän täytyy saada tämä meidän armeijan palvelukseen. Muun muassa Dörfeldt oli tällainen henkilö. Anton Dörfeldtin marsseja löytyy Suomestakin sikäli erikoista, että ilmeisesti ainoa tallessa oleva alkuperäinen Dörfeldtin partituuri löytyy kansalliskirjastosta, ja olen sitä itsekin pitänyt kädessäni. Sen erikoisuus on siinä, että kun mä avasin sen, niin totesin, että tätä ei oikeastaan käytössä käytetty ollenkaan Suomessa. Muutamissa tapauksissa muutamia kappaleita löytyy, mutta sitä alkuperäistä partituuria, niin sitä on varmasti käytetty siten, että siitä on kopioitu eteenpäin nuotteja. Toisaalta Suomessa oli taipumusta siihen, että Suomen armeijan puolella jo silloin 1800-luvun, viimeistään 1800-luvun puoliväliin mentäessä, niin pyrittiin hyvin paljon käyttämään omaa ja keski-eurooppalaista nuottimateriaalia. Joka tapauksessa tämä hiljainen soitto johti siihen, että, ja moite siitä, että asia korjattiin. Hommattiin 5 pataljoonaa ja soittajien määrä 20-luvulla kasvoi huikeasti. 2 huilua, 8 trumpettia, 25 musikanttia. Ja tämä tilanne jatkuu aina 1830 asti. Ja se on eräällä lailla meille pieni vitsaus tämä aihe. Kun maksajana on kerran keisari, niin hänhän katsoo sen oman rahakirstunsa mukaan. Ja se tarkoittaa sitä, että 1830 on 2 asiaa. Ei ole isoa poliittista kriisiä, mutta on isot tautiin liittyvät ongelmat maassa. Ja todetaan, että tähän asiaan ei riitä fyrkkaa, täytyy lakkauttaa tämä järjestelmä. Ainoa, mikä jäi jäljelle, oli nykyinen kaartin soittokunta, joka kulkee tuolla alhaalla 3. korkeampana janana, eli alun perin Helsingin opetuspataljoonaan Hämeenlinnaan perustettu porukka, joka sitten muuten 1830, kun tuo 6. Viipurin suomalainen tarkkailupataljoona lakkautettiin, niin sai sitten sieltä soittajia. Jälleen kerran Viipuri toimi tämmöisenä ruokkijana. Ja jälleen kerran sekin, mikä musta tuntuu, että vaikka tämä yleisö täällä sen tietää, niin koko Suomi taitaa tuntuvan aika huonosti sen valtavan osuuden, mikä Viipurilla kaupunkina on suomalaiseen musiikkielämään historian varrella ollut, johtuen siitä, että keskuksia on aika vähän. Viipurikin kuitenkin kasvoi vasta tuolta 1600-luvun noin mistä 1000 henkilöstä pikkuhiljaa muutamaan 1000. Ja mitä Viipurin väkiluku tällä hetkellä, onko se 80 000, että semmoinen Kuopion kokoinen kaupunki noin alkaa päälle. 1854 alkoi sitten seuraavat kriisit, ja sen takia täytyy sitten perustaa jälleen omat joukot. Lähdettiin Krimille. Viipurin ruotutarkkailupataljoona oli 9. pataljoona. Ja suomalaisillahan ei annettu tykistöä, vaan pelättiin, että ne saattaa tehdä jotain hämäriä vallankumouspyrkimyksiä, joten annetaan niille vain nämä torrakat käteen. Niistä syntyi sitten tämmöisiä tarkkailupataljoonia, ja noilla paikkakunnilla nämä toimi. Tämän lisäksi Suomessa koko tänä aikajaksona, mitä te tuossa näette, niin toimi hyvin paljon venäläisten omia joukkoja, joista on aika vähän hajatietoja. Täällä toimi 22., 23. ja 24. divisioona ja niihin liittyviä joukkoja, ja ne toki tiedetään, mutta mitkä soittojoukot niihin liittyy, niin löytyy lähinnä hajatietoina erilaisista lehtiartikkeleista ja tietenkin sitten kaupungin arkiston puolelta. Mutta miten niistä sitten nämä soittajapuolet, niin vaikka olen sitä Moskovassakin paikallista tiedustellut, niin aika heikko se kokonaistietämys siitä on. Se on siellä pieniä tietoja toki voidaan etsiä. Kunniamarssejahan näille pikkuhiljaa näillekin joukoille syntyy, ja niissä sitten kuulemme tuttuja sävelmiä, mitkä yhä tänäkin päivänä on käytössä. Tuossa näkyy kaiken kaikkiaan näitä joukkoja, mitä Suomessa on ollut, ja noi Suomen maalaiset ovat nyt niitä venäläisiä tässä tapauksessa. En rupea käymään niitä sen enempää läpi, mutta näette lähinnä tuon mittasuhteen. Linnoitusjoukkoja Viipurissa, Viaporissa ja sitten erilaisia santarmijoukkoja näiden lisäksi. Soittimen kehitys silloin 1800-luvun alkupuolella oli valtavaa.
tämmöinen torvi, signaalitorvi, joka ei ole aito. Tämä on Moskovan olympialaista saatu lahjaesine, mutta se on kooltaan oikea. Tällä ei pysty soittamaan alas. Tällä saa muutamia ääniä ja tällä pystyy soittamaan ylös, koska tämmöisen putken ominaisuus on sellainen, että pienellä putkella et voi soittaa alas, mutta isolla putkella voit soittaa ylös. Ja sillä saa, jos nuotteja tunnetti, niin tuo niin kuin huomaa, että se tihenee tuonne ylöspäin mennessä. Varsinaiset torvet oli tollaisia, että niissä oli valtava määrä putkia ja sitä suukappaleen paikkaa. Tätä vaihdettiin seuraavaan putkeen ja sillä saatiin uusi sarja tollaisia ääniä hieman korkealta tai matalalta. Pikkuhiljaa sitten joku keksi, että siihen voidaan jonkun sortin venttiili laittaa ja syntyi tämmöisiä jokavirityksisiä torvia. Mutta varsinaisesti sitten Stölzel Blümel, josta toinen oli oboen soittaja, kekkasi, että hetkinen, jos tuohon laittaa välikköön venttiili, joka ohjaa tuota putkea määrätty mittaisiin putkiin, niin sillähän saadaan erilaisilla matemaattisilla kaavoilla koko pianon klaviatuuri aikaiseksi. Ja niinpä 1800-luvun alkupuolella saatiin tämä soitin kromaattiseksi kolmella venttiillä. Yksi laskee sitä koko sävelaskeleen, yksi laskee sitä puoli ja yksi laskee sitä kolme puolisevalaskelta, niin siitä syntyy matemaattisesti ottaen sinne haarukka, että sillä voidaan koko toi äsken muutettu niin sanottu luonnon sarja muuttaa kromaattiseksi sarjaksi ääniä. Suomen tulleet kapellimestareista silloin 1819, niin haluttiin tietenkin vaikuttaa myöskin siihen, että ne oli venäläisiä marsseja, että soittokunnat oppisi soittamaan paremmin. Nämä herrat saapuivat sitten Suomeen tässä tarkoituksessa, ja näitä samanlaisia herroja löytyy sitten myöskin muista, myöskin Viipurista sitten jopa näiden venäläisten joukkojen, siis soittokuntien myötä. Niissä venäläisissäkin soittojoukoissa saattoi olla saksalaisia soittajia ja vetäjiä, niin kuin äsken todettiin. Merkittäviä henkilöistä on muun muassa Ernst Flössel, joka vieraili klarintin soittajana tuolla myöskin Viipurissa jossakin konserteissa. Ja erityisesti sitten Adolf Leander, joka pidetään tämmöisen torvisoittomusiikin isänä. Hän keksi käyttää 7 puhaltajaa vääpelinsä Antti Ahosen kanssa ja sitten näitä seitsikoita alkoi levitä ympäri Suomea. Se oli helppo kokoonpano, sillä oli helppo soittaa, sille oli helppo sovittaa ohjelmistoa, koska se oli kuoron periaatteella laadittu. Siinä oli ikään kuin soprano, alto, tenori ja basso ja primaksena sitten tämmöinen S-kornetti. Erityisesti työväen piirissä näitä soittokuntia syntyi erittäin paljon. Ja sitten ensimmäinen suomalainen ylikapellimestari orpopoikana Suomeen saapunut Aleksei Apostol, joka perusti musiikkikaupankin muun muassa Helsinkiin. Jos katsotaan hieman tuota musiikkia ylipäätänsä, niin tuosta me voimme saada kuvan 1800-luvun alkupuolelle, että minkälaista musiikkia kenties Viipurissakin sitten oli soitettu. Mä otan tämän asian esiin sen takia, kun meillä usein toistuu lause, että Suomessa ei ollut orkesterimusiikkia. Kyllä meillä oli. Ne oli vain sen näiden armeijan soittokuntien piirissä ja sen takia se luku on kirjoittamatta. Yhtäkään suomalaista opusta, suomalaisesta sotilasmusiikista ei toistaiseksi ole kirjoitettu. On muutamia tämmöisiä pienimuotoisia, tämän kokoisia kirjoja tai pieniä julkaisuja. Sen takia on aika tämä asia laittaa yhteen. Ja äsken mainittiin myöskin se, että suomalaiset koki vieraaksi sen, että näissä soitti paljon ulkomaalaisia soittajia. Ja kuitenkin noihin aikoihin tuolla alussa se oli juuri päinvastoin. Katsottiin, että näin tämä musiikin taso saatiin paikalleen ja tähän tarvittiin omat kehittäjänsä. Vetäjät oli usein tullut ulkomailta ja monet soittajatkin. Mutta sitten näiden mukana tuli soitto-oppilajärjestelmä ja sitä kautta sitten soitto-oppi alkoi mennä perille. Meillä on lukuisia vielä pitkälle näihin päiviin asti sinfoniaorkesterien muusikoita, jotka itse asiassa koulutettiin armeijan piirissä joko kisälli-oppipoika periaatteella tai myöhemmin sitten armeijan soitto-oppilas koulussa. Tuossa näette tuon instrumentoinnin ja siinähän pistää silmään se, että siellä on kovin vähän vaskisoittimia. Ne ei ollut vielä tuohon aikaan niin kehittyneitä. Musiikillisesti me näemme tuo soittokuntien perusohjelmisto, kun on sellaista, että sen seremoniamusiikin lisäksi siihen kuuluu signaalimusiikkia. Ja toisaalta sitten tämä, niin kuin sanottu, tämä konstimusiikin osuushan se on se, mikä sen soittajan motivaatio siellä loppupäässä on. Yhdysvaltain armeijallahan on olemassa oma joukko, muun muassa Arlingtonin hautausmaalla, mitkä soittaa pelkästään signaaleja, mutta ei Suomessa koskaan tämmöistä järjestelmää ollut. Meillä on useimmiten liittynyt se, että sotilassoittajat ovat olleet multi-instrumentalisteja. Toki siellä joukossa voi sellaistakin olla, mutta
Tämä on se päätarkoitus. Ja kuka tahansa näkee tuosta tiheästä musiikin määrästä, mikä tuossakin on alkusoitto. Ja mä en tästä aivan varmasti selvää, mutta onko tämä nyt Weberin vai kenen tämä teos tässä on. Mutta joka tapauksessa aivan siis sen ajan huippusäveltäjänimiä, sen ajan nykymuusikoita, näin hieman naurahtaen sanoen, miten tänä päivänä nykymusiikkiin suhtaudutaan. Ja tuommoista musiikkia nyt ei taidoton ihminen voi soittaa. Täällä näkyy sitten toisaalta sitten, taitaa olla niin pientä tekstiä, että no jaa, tästä te ehkä saatte selvää. Joka tapauksessa siinä näkyy tämä sama asia Clementin kirjasta, jossa hän ihmettelee sitä, että kuinka Weberin Orient näkyy saman tien äsken mainitun Dörfeltin soivittamana jo 1823. Nythän tässä kohdassa jälleen toisin tämän viipuriyhteyden, että nämä nuotit, mitä te nyt näitte, niin tämä Heinolan-Patelainen kirja on ainut säilynyt tuon ajan nuottikirjasarja. Ja se löytyy kansalliskirjastosta. Ja se on ihmeitä herättävä. Mutta toisaalta me tiedetään, että näillä muilla soittokunnilla oli samat toimintaperiaatteet noilla lääneillä. Ja kyllä on varsin selvää, että nämä samat nuotit on kopioitu moneen muuhunkin soittokuntaan. On varsin todennäköisesti, että myöskin Viipurin puolella on käytetty samaa materiaalia. Tässä on Ernst Flösseli, jonka sattumalta löysin, että hänen jäämistö edelleenkin löytyy Turusta. Teille ehkä on tuttu nimi Heikki Paloheimo, ja se löytyy hänen kodistaan tämä materiaali. No, Flösselin aikana luotiin sitten keisarillinen julistus, jossa määritettiin soittimisto, minkälaista soittimistoa joukolla käytetään. Ja tuossa ne soittokalut sitten näkevät. Nyt te huomaatte, että ei siellä ole lainkaan puupuhaltimia, vaan teollisen vallankumouksen myötä sitten tulleet nämä keksinnöt johtivat siihen, että myöskin tämmöinen suuri ääni ja mekaniikka, sitä pidettiin isona asiana, ja tosiaankin nämä nuotit on sovitettu 15-21 tämmöisen niin sanottu partituurikokoon, joka on aika iso. Ja nyt tietenkin on tässä yhteydessä myöskin painotettava sitä, että kun nämä ovat multimuusikoita monet näistä soitteista, niin muun muassa Karra kuninkaan metsästys, joka on ensimmäinen suomalainen Paasiuksen ooppera, niin siinäkin organisaatiossa oli, mitä mä nyt sanoisin, arviolta. Mä en muista tarkkaa lukua, mutta yli 10 sotilassoittajaa joka tapauksessa soittamassa. Siis ei pelkästään puhaltimia, vaan myöskin ne viulistien mukana. Oli muun muassa tuo äsken mainittu Adolf Leander soittamassa viulua. Koska siis talviaikaanhan näillä puhalinsoittimilla ei voi soittaa. 1800-luvullakin ikävä kyllä, niin vesi jäätyi ihan samassa jäätymispisteessä kuin 2018. Joten oli tyydyttävä sitten soittamaan sisällä tiloissa. Toisaalta siihen aikaan puhuttiin myöskin äänekkäästä musiikista ja hiljaisesta musiikista. Ja siinä mielessä tämä viulut soveltuvat tietenkin sisätellään usein paremmin. Tästä käytiin lehdissä paljon debaattia. Tuli tuossa mieleen tuosta edellisen puhujan osalta, kun puhuttiin näistä työväensoittokunnista, että kun niitä sitten näihin aikoihin, mikä tässä nyt luettellaan, niin näitä seitsikoita syntyi todella rajusti, niin yksikin lehtikirjoitus kirjoittaa, että nykyisin kovasti puhutaan näistä seitsikoista ja tuntuu niitä kuin sieniä sateella syntyvän. Ja sitten olisi joskus mukava kuunnella vielä hiljaisempaakin musiikkia, että kyllä sitä ennen osattiin tanssia klarinetinkin tahdissa. Saksalaiset vaan tuntuvat saavan messinkin levyistään isot rahat. No, signaalien merkitys tietenkin on ollut iso. En tiedä kuinka moni teistä on kuullut aamusoiton, mutta näitä sitten ruvettiin opettelemaan, ja tässä ovelasti Adolf Leander keksi perustaa Suomeen signaalistikoulun. Ja signaaleja tuommoisessa opuksessa on aivan valtava määrä, mitä kaikkea pitää osata. En tiedä, kuinka paljon niitä oikeasti taistelukentällä siinä muodossa on käytetty. Ehkä se on mahdollista, mutta kun mä itse katson, että tämä on kymmeniä, niin mietin vaan sitä sotilasparkaa, joka miettii, että oliko tämä nyt kaarto oikeaan vai kaarto vasempaan. Mutta herätyssoitto on varmasti tuli monelle tutuksi, ja näissä käytettiin tämmöisiä oppimistapoja. Kyllä on jo tarpeeksi levätty, nouskaa jo pystyyn. Katsotaan, saisinko mä menemään tuon.
Mutta oikeasti, kun mä kysyin tätä 80, onko jo peräti 90-vuotiaalta Harri Helleeniltä, joka on Tampereen Rykmentissä myöskin näitä vielä käytössä olleen opettelut. Mä sanoin, että miten tämän kappaleen sanat meni, että kun te sitä opettelit, sanoin, että nouskaa jo kusipäät pystyyn, nythän on aamu. Nouskaan saakelin kusipäät, jos oli vielä niin. No sitten siinä alhaalla näkyy sitten ratsuväen signaaleja ja Karjalan ratsujääkärirykmentilläkin oli omansa. Miten sen meneekään? Eestä Karjalan ja koko Suomen. Joo, Eestä Karjalan ja koko Suomen. Ja sitten vieressä näkyy useampia muita. No Viipurissa sitten, kun tuli tämä asevelvollinen armeija 1880, niin odotettiin kovasti tämmöisen soittokunnan tuloa, suomalaisen soittokunnan tuloa sitten takaisin joukkoihin. Nämä oli aika traagisia kohtaloita, jos ajatellaan, että Suomen orkesterimusiikin syntymiseen vaikutti 1830, ei soittoa 25 vuoteen. Soittimet pois, orkesterit pois. Sitten uudestaan 1868-1880. 12 vuotta jälleen soittimet pois ja ei palkkaa, ei ammattimaista puhallinsoittoa ollenkaan. Niin kuin äsken sanoin, niin myös vaikutti näihin multi-instrumentaaleihin. Toisaalta se vaikutti siihen, että työväen musiikkipuolella sitten hyödynnettiin näitä eläköityneitä taikka sitten armeijasta palkattajia työttömäksi jääneitä muusikoita. Ja se tietenkin nosti niiden orkestereiden tasoa siinä mielessä. Ja tietenkin nämä oli kouluttajista. Mutta jos ajatellaan sitä kokonaisuutta siitä, että sotilassoittokuntien piirissä myöskin koulutettiin muusikoita, kun niitä napataan soittimet ja elinmahdollisuudet pois, ja siellä sitten ei ole tavoitteena, ei ole pääsyäkään enää mihinkään orkesteriin, niin sehän tietenkin muuttaa tilanteen aivan täysin. Monesta paikkakunnasta myöskin soittajat siirtyi toiseen paikkakunnalle tämän takia. Kaartillehan se tietenkin tarkoitti sillä tavalla, että ne pystyivät aina keräämään kerman puolesta. Ja toisaalta Helsinki laajeni valtavasti tuon 1800-luvun puolivälin kohdalla. Siihen vaikutti osaltaan tietenkin myöskin se, että se oli kaupunkina riittävän länsimainen myöskin venäläisille, jossa usein tuohonkin aikaan oli maahanmuuttokielto, joten sitten nämä kylpyläkaupungit oli toimi heille virkistystarkoituksessa hyvin helposti. Mutta tuossa tekstissä me nähdään, että siinä puhutaan, että tänne on tulossa, tuo lehtikirjoitus on 1881 vuodelta Östra-Finland, ja siinä lukee siis, että on päätetty näin mä tehdä, tai kuulla, mitä tuossa sanotaan, Erfaarit, 40-miehinen bändi, jota rupeisi johtamaan Charles Lund, ja siitä tulisi 15 vanhempaa muusikkoa, ja sitten 5 soittajaa signalistikoulusta. Noi 15 muusikkoa käytännössä taisivat, ei kun 18 musiikkia, se lukeekin tuossa alla, joo kyllä, 18 Utioradia för utomning från Berlin, Riga och Petersburg, eli siellä oli musiikkoja Berliinistä, Riikasta ja sitten Pietarista. Sitten toisaalta rahoituskuviotkin selviää siinä vieressä, kun aikaisemmin oli soittokunta lakkautettu, niin upseeristo oli. Nythän täytyy muistaa, että ne soittajathan sinne siis hommattiin signalisteiksi. Mutta kun niitä haluttiin myöskin soittamaan sitä konserttimusiikkia ja viihdemusiikkia ja tanssimusiikkia, siis kaikenlaista koko musiikkiskaalan kuuluvia osioita, niin ne halusi tietenkin, että näistä, että osahan niistä pystyy sen soittamaan, mutta välttämättä ne ei saa sillä lailla pitävää otetta näistä muusikoista. Joten mitkä ne keinot on? No yksi keino on se, että hyödyntää niitä numeroita siten, että ei täytetäkään sotilaan virkaa, vaan laitetaan se kirjurivirkaa, taikka laitetaan se soittokuntaan se soittaja. Taikka sitten vielä helpompi keino, perustetaan sitä varten upseereiden rahasto, jolla maksetaan palkka soittajille ja kapellimestarille, tai ainakin riittävä lisäpalkka. Ja miten tämä rahasto muodostui, niin siinä oli useita tapoja. Yksi keskeisistä oli muun muassa rangaistusrahasto. Eli upseerithan joutui toilailuistaan maksamaan rahastolle jonkunnäköisen korvauksen, ja tästä rahastosta sitten syntyi tämmöinen summa, mikä sitten kartutti soittajia. Se on sikäli aika hauska yhdistelmä, tämä soittajille soppaa puoli, ja myöskin sitten toisaalta se puoli, että jos katsotaan, että nämä soittajat usein loistaa näissä rangaistuspöytäkirjoissa myöskin itsekin, koska ovat sitten yötä myöten usein näissä erilaisissa juhlissa mukana, ja sitten aamulla pitäisi taas soittaa signaalista, ja se ei sitten välttämättä enää toimikaan ihan sillä lailla, kun oli luonto alun perin suunnitellut. No,
Sitten täällä puhuttiin myöskin siitä, että näiden orkestreiden, jos äsken vertasitte sitä, että meillä puhutaan orkestreista usein siitä, että siellä on 4 viulua, tai hyvin pieniä 12 miehen kokoonpanoja. Kuitenkin sitten taas äsken näitte, että nämä soittokunnat saattavat olla 40-20 miehisiä isoja kokoonpanoja. Niin kaupungissa tietenkin mietittiin sitä, että kumpi tässä on se tapa, kumpi meidän asukasyhteisön musiikin parhaiten sitten täyttäisi. Ja sitten käytiin debattia siitä, että pitäisikö kaupungin maksaa soittokunnalle joku määrätty korvaus. Ja tämmöisiä tilanteita muutama kerta Viipurissakin syntyi, että Pateollinen soittokunnille sitten hankittiin tällä lailla rahoituspohjaa. Äsken mainittiin täällä, oliko Pajauma, taisi mainita Eno Schnevoikin nimen, ja tätä kuvaa, kun olen katsellut vaan, niin siinä pistää tietenkin silmiin tuo äsken mainittu sotilasasu, että mä en ole aivan varma, että minkälainen yhteys tällä soittokunnalla sotaväkeen on ollut, mutta toi asu on ihan selkeästi kyllä armeijan asu. Jos sitä katsoo tarkemmin, niin mä näen tuossa edessä soitto-oppilaita, ainakin 2, joten tämä viittaa kovasti siihen, että tällä Snowvogin soitteilla olisi joku armeija tausta ollut kuvan perusteella olemassa. No sitten tosiaan 1800-luvun lopussa Tarkkampu ja Pateollinen soittokunta alkaa toimia. Harjoitustilat aika askeettiset, niin kuin näette, mutta varmaan into kova. Nämä nuotit oli heille pieni ongelma alussa. Siinä mielessä, että ohjelmista oli aika vähän, mutta pikkuhiljaa sitten kasvoi, kun he pääsivät näitä kopioimaan. Siellä näkyy useita reissuja kirjeessä, missä on käyty Helsingissä kopioimassa ihan puhtaasti nuottia, että muutamista heistä muodostui myöskin erittäin taitaviksi nuotin kirjoittajiksi. Käsialasta näkee, että se on todella jopa taiteellista. No tässä on sitten tämmöinen ilotulitus järjestetty Viipurissa ja tuossa 85 näköjään, olisiko siinä ollut elokuun loppuillat 20. elokuuta ja siellä on mainittu erikseen, että Pataljonan soittokunta kapellimestari August Laurentin kanssa soittaa musiikkia. No sitten tässä jo tuli esille helmikuun manifestin vaikutukset. Se vaikutti kovin äkkiä sitten näihin soittokuntiin. Muun muassa tuonne juuri saapunut Johan Wilgren, joka oli erittäin monipuolinen musiikkimies, oli tullut kapellimestariksi, niin vuotta sen jälkeen soittokunta lakkautettiin ja hän sitten joutui pakkaamaan laukkunsa. Mutta sitten siirrytään vuoteen 18. Tämmöinen pätkä löytyy. Tuo musiikkihan ei tietenkään ole tuota alkuperäistä nauhalta, sinne joku siihen lisännyt. Se on 1837 vuottikirjeen Suomessa ilmestynyt Erik Erikssonin Suomi-marssi. Mutta yksi näistä orkestereista, mikä tuossa takana näkyy, niin se on ilmeisesti nimenomaan Karelan kaartin soittokunta. Siinä. Tuossa lipussa nimittäin lukee KKR. Ja menestää eteenpäin nämä, juu. Niin tästä tietenkin se, että tästä Wilgrenistä mainittakoon myös, että siis oli myöskin tällaisia yhteyksiä, että nämä soittajat, jotka sitten joutuvat soittokunnista pois, niin saattavat siirtyä joissakin tapauksissa venäläisiin soittokuntiin. Niitä ei ollut paljon näitä tapauksia, muutama niistä on. Ja Johan Wilgren kuuluu yhtenä heihin. Johan Wilgren johti linnoituspataljonan, vaiko se tykistön soittokunta, ei kun linnoituspataljonan soittokuntaa nimenomaan Viipurissa. Sen erikois oli se, että siinä oli mukana puupuhaltajat. Eli siinä alkoi sitten ensimmäistä kertaa suomalaisen sotilassoittajille konkreettisesti ilmestymään se, että hetkinen, tähän orkesteriinhan voisi kuulua mukana myöskin puupuhaltimet. Ja 1919 sitten tämä armeija järjestettiin kokonaan uudestaan, ja tässä on ne ensimmäiset kapellimestarit Leander siinä, ja anteeksi, Apostol tuossa edessä uutena soittajana. Iltasoittohan teille monelle on tuttu, se on tuossa ollaan Papulan kasarmilla, ja siinä ylhäällä nykyisin käytettävissä oleva iltasoitto alkuperäisessä tai siinä asussa, mistä se on suomalaisille armeijan soittokunnille kirjoitettu, eli Kaunis Karjala. Eli se menee hieman eri lailla alun perin. Ja soittokunnista Viipurissa
vuoteen 20-luvun puoliväliin mennessä. Onko mä ylittänyt ajan vai? No, nyt alkaa sulla kahden. Joo, no mä ihan jatkan tätä. Okei, mä katsoin vaan, kun mä aloitin vähän myöhemmin, niin ajattelin, että yritän, mä oon sen mukaan tämän mitoittanut. Se oli vähän jäljissä toi. Viipurin tarkampia pataljoona oli siis siis Viipurissa 1900-luvun puolivälissä oli useita soittokuntia, jopa 5. Kokonaissoittajien määrä Suomessa oli tohon aikaan jopa 600, kun tänä päivänä on hieman yli 200, tai noin 200. Näillä joukoilla sitten Viipurissa soitettiin hyvin paljon musiikkia. Siellä oli rannikkotykistörykmentti 1 soittokunta, kenttätykistörykmentti 2 soittokunta ja nimekkäänä myöhemmin ylikapellimestarina toiminut Lauri Näre, joka toimi muun muassa Viipurin lauluveikkojen kapellimestari myöskin. Ja ilmeisesti kun mä katsoin Viipurin lauluveikkojen historiikkia, niin hänellä on ollut hyvin suurikin merkitys sen taiteellisen tason kehittäjänä. Lenni Linnala, joka keksi lopullisesti ottaa mukaan puupuhaltimet suomalaisiin soittokuntiin. Hänen työparinaan oli ei vähempää eikä enempää kuin Erkki Melarttiin, jolla oli samat tarpeet. Suomeen piti saada suomalaisia puupuhaltajia. Nämä kaksi herraa pistivät päänsä yhteen, perustivat armeijan soittopelaskoulun. Armeija maksoi lystin ja Sibelius Akatemia koulutti. Lenni Linnalalla oli myöskin, hänhän oli mukana Viipurin orkesterimusiikkina. Tosin kuvassa tällä hetkellä on Mikkelin orkesteri, mitä hän johti, mutta hän johti sitä 30-luvulla sinne palattuaan. Siinä näkyy niitä sen aikaisia ohjelmia Viipurin musiikkiystävien orkesterista, Beethoven Mateniasta. Ja nämä tämän tyyppiset soittot, mitä oli Havin Valleilla tai Espilässä, niin näistähän tuli tietenkin hyvin tämmöisiä pidettyjä. Mennään ajanpuutteen vuoksi yli, ja sitten siellä toisaalta taas orkesterit esiintyvät monissa eri paikoissa. Tästä paikassa ollaan Viipurin teatterissa, ja tuossa olisi näkynyt nämä joukkoja, mutta mä en nyt käy enempää läpi. Totean vain, että tosiaankin 5 soittokuntaa peräti Viipurissa tuohon aikaan. Myös August Huttunen, tuleva ylikapellimestari, toimi Viipurissa sodan aikana. Kiertelivät sitten koko sitä lähialuetta tämmöisellä kokoonpanolla pienempinä ja isompina muotoissa. Silmään pistää tietenkin jälleen kerran sotaan kauhoiksi joutuneet pienet soitto-oppilat tuolla oikealla vieressä, jolle ei muuten annettu edes koko uransa aikana välttämättä kiväärikoulutusta lainkaan. Etenivät siitä aliupseeriksi koskematta kertaakaan kivääriin. Muun muassa ylikapellimestari Arvo Kuikka. Olosuhteet vaihtelivat tietenkin. Ja niin edelleen. Tässä näkyy sitten nämä tilanteet sodan jälkeen ja näitä, mihin nämä joukot sitten joutuivat. Siinä nähdään kenttätyköstöryhmentin, tai se Karlan Kaartin joukot, jotka olivat huoltopataljoonan 5. ja jalkaväkirykmentti 1. ja myöhemmin sitten siirtyvät Ouluun. Ja tuossa näkyy niiden kaikki sotatiet, missä mekee siellä vilahtelee. Ollaan siis hyvin paljon ympäri Suomea, jopa Vaasaan asti liikuttu. Ja kaiken kaikkiaan sitten tämä toiminta loppuu sitten sotaan. Ja sodan aikana esiintymisten määrät on tällaisia. Jos katsotaan kaiken kaikkiaan, niin sitten sieltä näette eri jääkärirykmenttien esiintymismäärät. Ja kaiken kaikkiaan niitä on ollut 23 000. Että se sitten on todella paljon musiikkia ollut tonakin aikana. Kaiken kaikkiaan siis yhteenvetona muistuttaisin sen, että nämä sotilassoittokunnat, mitkä usein koetaan pelkäksi seremoniasoittokunnaksi tai signalistisoittokunnaksi, niillä on valtava merkitys sekä koulutuksen että orkesterielämän kasvattajana, niin koko Suomessa kuin Viipurissakin. Kiitoksia. Kiitoksia. Tämä oli niin...